Morjesta. Tänään lähdetään tutustumaan läpilyöntiin, pallon pystysuuntaisiin kierteisiin ja lyönnin voimakkuuteen. Eli kaikkiin niihin asioihin, millä me saadaan vaikutettua tuon pallon liikkeeseen. Läpilyönnillä tarkoitetaan matkaa, minkä keppi kulkee osuman jälkeen pallon läpi. Jos sä lyöt huonosta läpi pallosta, niin silloin sä vaan napautat sitä palloa. Se on vähän niin kuin meikäläinen työntäis kaveri eteenpäin vaan silleen, että mä vähän hipasen sitä. Tai että mä kerran annan lyhyen voimakkaan iskun. Tai sit se, että mä oikeesti työnnän sitä kaveri eteenpäin. Kun me lähdetään lyömään läpi siitä pallosta, niin ideana on se, että kun meillä on tää heiluri täällä takana, niin niin paljon, kun sä vedät taakse kättä, niin niin paljon sä toisit sitä tästä pisteestä eteenpäin. Ja ideana on myös se, että se kepin liike olisi kiihtyvä osuessaan. Jos sä lyöt huonosta läpi pallosta, eli se kepin etäisyys sen osuman jälkeen on vaikka noin paljon, niin se tarkoittaa sitä, että se kepin pää hidastuu sulla. Ja se altistaa sen kepin pään sivuttaisliikkeelle, nousemiselle ja vaikka mille. Läpilyönnin päätteeksi idean olisi se, että se kepin pää pysähtyy sinne eteen. Ettei se lähe tonne tai tänne tai tonne noin. Forssi, eli lyönnin voimakkuus. Normaalisti meillä on ehkä kahta voimakkuutta. Meillä on hiljaa. Ja sitten meillä on täysiä. Kuitenkin mun mielestä on aika hyvä opetella säätämään sit lyönnin voimakkuutta melko merkittävästikin. Se kuitenkin vaikuttaa siihen kiven liikkeeseen aika voimakkaasti. Forssin säätö biliksessä onnistuu mun mielestä helposti, kun sä käytät referenssinä itsellesi vallien välistä etäisyyttä. Eli vallit toimii sun kiinteänä kiintopisteenä pöydällä. Nyt kun me lähdetään tämmöistä harjoitusta esimerkiksi tekemään, niin jos jossain vaiheessa joku sanoo sulle, että lyö puolikkaalla voimakkuudella, niin se tarkoittaa tätä meidän ensimmäistä lyöntiä, joka näyttää tältä. Seuraava voimakkuus, me lyödään tuolta vallista ja pyritään saamaan tänne takaisin. Se lyönnin voimakkuus on nimeltään ykkönen. Seuraava on puolitoista. Ja viimeinen on kakkonen. No mitä nämä käytännössä tarkoittaa? No puolikas voimakkuus on sama etäisyys, mikä sulla tulee suunnilleen puoleen kenttään. Ykkönen tarkoittaa sitä, että sä lyöt pallon yhden pituussuunnan verran. Puolitoista tarkoittaa, että sä tuut takaisin puoli kenttää. Ja kakkonen on luonnollisesti se, että sä tuut kokonaan takaisin tänne näin. On ne mitä hyvänsä, millä sä harjoittelet sitä vorssia, niin siinä sä opetat sitä sun kättä reagoimaan siihen tilanteeseen siellä pöydällä. Ja tää on yksi asia, miten bilis just poikkeaa esimerkiksi ammunnasta. On se sitten jousiammuntaa tai pistooliammuntaa, niin se on aina kiinteä matka, tai kerralla ammutaan ainakin kiinteätä matkaa. Niin biliksessä yhden lyöntivuoron aikana se, että sulla on kaksi samanlaista välimatkaa, mitä sun pitää lyödä, on ihan sikaharvinaista. Mitä me lähdetään näiden oppimisella hakemaan on se, että me saadaan merkittävästi vaikutettua siihen kiven liikkeeseen sen osuman jälkeen. Ensimmäiseksi mielestäni on tärkeää löytää pallon keskikohta. Pallon keskikohdasta, kun lähdetään rakentamaan niitä kierteitä, niin on hyvä muistaa, että keppi tulisi olla mahdollisimman vaakatasossa aina lyönnin yhteydessä. Ja mitä mä käytännössä täällä tarkoitan on se, että nyt esimerkiksi kun pöydän pinnasta pääsen lyömään, niin kun mä haen pallon keskipisteen, niin mun keppi olisi kokonaisuudessaan mahdollisimman vaakatasossa. Kun pallon keskikohta on löydetty, sen jälkeen siirrät yläpallossa kepin päätä tipin verran ylöspäin. Nosto tapahtuu tukikättä nostamalla. Ja nyt kun sä saatat
hyvällä läpilyönnillä palloa, niin sä saat sen kiven menemään eteenpäin. Stopparissa me tuodaan puoli tippiä siitä pallon keskikohdasta se tippi alaspäin. Ei tarvi tulla yhtään enempää. Stopparissa se pallo liukuu osuessaan. Eli se on hyvin hentomatka. Se on 10 senttiä pöydän mittaisella matkalla, mitä se pallo liukuu. Eli tosi herkkä lyönti, johon vaikuttaa se voimakkuus ja se tipin asento, kuinka paljon se on siellä pallon alla. Alapallossa ei ole mitään tarvetta tulla yhtä tippiä enempää alaspäin. Jos menet enemmän kuin tipin verran keskikohdan ulkopuolelle, altistat itsesi kiksaukselle, eli sille, että keppi lipeää pallosta. Silloin tulee epäonnistunut lyönti. Ensikertalainen kokee tipin osumakohdan pallossa näin. Aloitteleva pelaaja hahmottaa ainakin pystysuunnan kierteet. Kun taas House Pro, kuten meidän Jani, näkee kiven näin. Yksi tapa, millä sä voit auttaa sitä omaa alapalloa toteutumaan, on se, että ota niin hennosti kepistä kiinni kuin ikinä voit. Just silleen, että se ei tipaha sun kädestä. Ja sit sä lähdet sieltä etsimään sitä rentoa lyöntiä. Ja sit vähitellen otat sen tiukemman otteen. Kuitenkaan älä purista missään vaiheessa keppiä. No mitä käytännön hyötyä just niistä stopparista, yläpallosta ja alapallosta meille on? Stoppari on mun mielestä tärkein lyönti osata ja hallita. Koska nyt kun sä lyöt tästä paikasta stopparilla kasin tonne keskelle, niin mä tiedän aika tasan tarkkaan, mihin suuntaan se kivi lähtee osuman jälkeen. Eli stoppari, kun me lyödään tästä tilanteesta, niin on meillä oikeastaan kivi missä hyvänsä, niin osuman jälkeen, kun kasi menee tohon suuntaan, niin se kivi lähtee tohon suuntaan. No nyt taas, kun me lähdetään lyömään yläpalloa samasta paikasta, niin mihin suuntaan kivi lähtee suhteessa tohon stopparin linjaan? Lähteekö se tolle puolelle vai tälle puolelle? Me työnnetään sitä kiveä menemään eteenpäin, niin sehän tarkoittaa sitä, että se menisi eteenpäin. Kun taas me lähdetään lyömään alapalloa, niin se linja jää tälle puolelle. Ja näin me saatiin jo aika pienillä liikkeillä aika iso sektori, miten me vaikutettiin ton kiven liikkeeseen. Aloittelijan treenivinkit tälle päivälle. Aseta pallot niin kuin Jani on asettanut. Huomioi, että toi kiven etäisyys tuohon kohdepalloon on noin 30 senttiä vähintään. Lähde lyömään palloa ihan suorasta asetelmasta pussiin ja pyri saamaan toi valkoinen pallo menemään perässä sinne keskipussiin. Mitä hiljempaa sä lyöt sitä valkosta ja saat sen valkoisen menemään perässä sinne keskipussiin, niin sitä onnistuneempi teknisesti se sun lyönti on. Stopparissa asetelma on täysin sama. Yritä saada pysähtymään se kivi osuman jälkeen. Alapallossa aloittelijan on hyvä tavoitella vaan sitä, että se pallo tulee hiukan taaksepäin. Jos sä saat sitä tulee vähän taaksepäin, niin voit siirtyä siihen, että yrität saada sen koko matkan valliin asti. Sitten kun sä saat sen koko matkan valliin asti, niin sen jälkeen pyri kontrolloimaan sitä etäisyyttä mahdollisimman tarkasti. Esimerkiksi niin, että yrität saada sen kiven pakilla jäämään kiinni mahdollisimman lähelle toista sivuvallia. Salipelaajan treeni on käytännössä samanlainen kuin aloittelijalla, ainoastaan etäisyydet kasvaa. Eli asetan noin pallot tuohon keskelle pöytää. Yritä rullata kivi perässä kulmapusseihin. Stopparissa yritä pysäyttää kivi paikoilleen. Ja alapallossa olisi tärkeää, että sä saavutat sen vallin vähintään. Ja tosi Jyrille treenivinkki. Aseta se kivi ja se kohdepallo kuvan mukaisesti kauas toisistaan ihan suoraksi. Aloita rullaamalla kivi perään, sen jälkeen stopparia ja sen jälkeen alapallo oma sinne pussiin. Toistomäärät näissä kaikissa harjoituksissa olisi mun mielestä hyvä olla noin 15 lyöntiä minimissään per sarja. Muistakaa käydä hei pelaamassa.
ensi kertaa. Ja vaikka mitä. Ikinä keksit ne aikoin. Okei. Okay.